Väyläopinnoissa on kyse siitä, että opiskelija suorittaa korkeakouluopintoja jo perustutkinnon yhteydessä. Myöhemmin, kun hän jatkaa korkeakouluun, hänen aiemmin suorittamansa opinnot hyväksi luetaan. Väyläopinnot soveltuvat erityisesti niille, joilla on aikomus jatkaa korkeakouluopintoihin pian perustutkinnon jälkeen. Oulun ammattikorkeakoulu ja OSAO ovat tehneet yhteistyötä väyläopinnoissa. Väyläopintoja on toteutettu kielissä, matematiikassa ja ammatillisissa aineissa. Moikka, mä oon Vivi, mä oon matkailualan toisen vuoden opiskelija. Mä itse opiskelin englantia väyläopinnoissa ja väyläopinnoissa mä kuulin mun omalta opettajalta. Mä oon Pietilän Petteri, mä opiskelen tuolla OSAO Muhoksen yksikössä maatalousyrittäjäksi. Kaksoistutkinnossa ja olen käynyt myös noita avoimen AMKin opintoja matematiikan puolella. Ajattelin, että väyläopinnoilla saan todella hyvät mahdollisuudet kaikkeen mitä haluaa, että korkeakouluopintoihin kun tähtään. Minä olen Eelis Santunen, opiskelen Oulun ammattikorkeakoulussa talotekniikan insinööriksi. Ennen ammattikorkeakoulua opiskelin OSAOssa LVI-asentajaksi. Ammattikorkeakoulussa ja ammattiopistossa opiskelut eroavat sillä, että AMKissa opinnot ovat teoriapainotteisempia. Pohjautuen hyvin pitkälti matematiikkaan ja fysiikkaan. Pisimmälle vietynä väyläopinnot toteutuvat Oulun ammattikorkeakoulun Highway-opinnoissa. Kun suoritat vaaditut opinnot OAMK Highwayssa, varmistat opiskelupaikkasi Oulun ammattikorkeakoulussa tietyillä aloilla. Voin suositella väyläopintoja kaikille. Itse opin niistä englantia paljon paremmin mitä tavallisilla tunneilla. Ja sen takia uskon, että niistä on minulle hyötyä tulevaisuudessa, esimerkiksi matkaoppaan työssä. Suosittelen kyllä opintoja. Niistä saa todella hyvän pohjan jatkokoulutukselle. Eikä tarvitse miettiä sitä, että mihin koulusta haluaa jatkaa. Jos ajattelet hakevasi ammattikorkeakouluun, suosittelen tutustumaan väyläopintojen tarjontaan. OSAO. Kaikki on mahdollista.